Tervehdys, tervehdys täältä Oulusta linja-autoaseman ja rautatieaseman risteyksestä. Nyt on, saapa nähdä miten käy, kun mulla on mä yritän olla tällä hetkellä siten, että sinun takanasi ruudun sillä puolen on aurinko ja tällä puolen on sitten vapaata auringosta, niin että en kuvaa vastavaloon. Mutta jos yritän vähän näyttää jotakin, saapa nähdä miten homma onnistuu. Mutta tuo puinen hökkeli tuossa, se on Oulun rautatieasema. Ja tuossa tänne on hirveästi, siis Oulu muuttuu ihan silmissä, tämä koko keskusta, miljöö on ihan suurissa muutoksissa, jotka olette käyneet viimeksi Oulussa 10 vuotta tai sitä kauemmin sitten, niin tuo on todella muuttunut kaupunki ja koko ajan muuttuu. Tämä kasvaa tämä kaupunki niin hurjasti. Meillä on tällä hetkellä täällä yli 200 000 asukasta. Silloin kun mä oon muuttanut 99 Ouluun, siis 1999, niin silloin täällä oli alle 100 000. Että täällä oli ehkä joku, mitä hän sanoisin, 7-80 000 ehkä, about. Ja nyt täällä on yli 200 000 ja nämä Oulun kaupungin tekemät tulevaisuussuunnitelmat tai tulevaisuusvisiot, niin ne barometrit näyttää siltä, että tämä kasvu sen kun jatkuu tuonne, oliko se vuoteen 2003 vai 40 jotakin tämmöistä se oli. Tämä kasvaisi tuonne lähelle 300 000 tämä väkiluku täällä, eli johonkin 280 000–300 000 kieppeille. Tämä on erittäin hyvä tulevaisuuden näkyy tällä kaupungilla, jos vain täällä työtä saadaan järjestymään, että ihan vain päättäjille tiedoksi, jos joku päättäjä tätä sattuu katsomaan. Tämä on nimittäin ei vain Suomen, vaan koko Pohjoismaiden nuorin keski-ikä on Oulun kaupungissa. Se on nimittäin joku tämmöinen, olisiko 34 vai 35-36 vuotta on se keski-ikä. Eli täällä on paljon nuoria. Tämä on iso yliopistollinen kaupunki. Täällä on ammattikorkeat, yliopistot, kaikki muut oppilaitokset. Ja tänne suuntaa nuoria paljon. Eli jos vaan työtä täältä löytyy, niin tänne kyllä väki jää. Ja tämä miljöö kertoo paljon siitä, miten Oulu on muuttunut ja muuttumassa. Ja tästä väkiluvun paljoudesta. Nimittäin jos tuossa tuo puinen hökkelirakennus, eli tuo, siinä on rautatieasema, niin katsopas siellä. Sen takana siinä näkyy jo kerrostaloja ja lisää tulee. Ja kun käännetään nyt sinne epätoivoiseen suuntaan tätä ruutua, eli tuonne auringon suuntaan, katsotaan miten käy. Katsotaan se pysyy systeemi hyvänä. Niin tuolla selkäni takana jo näetkin, siellä on todella korkeita kerrostaloja rakennettu ja lisää on näitä tulossa. Eli tämä miljöö todella siis muuttuu hurjaa kyytiä. Ja tuohon, jos rautatieasema oli tuo puinen hökkeli, minkä näytin tuossa, niin tuossa toisella puolella, eli ihan muutaman 10 metrin päässä, tuo rakennus, joka vähän nyt heikosti näkyy tuossa aurinkoa vasten, niin siinä on meidän linja-autoasema. Ja nyt tähän mä en ihan tarkkaan oikein tiedä, miten ne suunnitelmat menee. Sanomalehti Kalevasta on niitä nähnyt niitä kuvia, mutta mä en oikein ole niin paljon tutkinut niitä, että en hahmota oikein, mutta johonkin näille nurkille olisi tarkoitus tehdä vähän samantyyppinen matkakeskus kuin Jyväskylässä on. Eli siitä on nyt kovasti kuntavaalien aika erityisesti
on aika monetkin kunnallisvaaliehdokkaat pitivät asiaa esillä, että se on nyt niin moneen kertaan tuossa jäädytelty sen matkakeskuksen rakentaminen, että sen puolesta puhujia ainakin teoriassa löytyy. Ja sitten, eli kun katsotaan, mistä näytin äsken niitä isoja kerrostaloja tuolla päin, niin tuolla suunnassa niitä taloja löytyy, korkeita taloja löytyy lisää, ja tuonne päin noita tosi korkeita on tulossa lisää. Eli näitä niin kuin tämä keskustamiljö on todella muuttumassa. Ja sitten tuohon itse ydinkeskustaan, siis ydinkeskustahan näkyy, saanko näkyviin, on tuolla tuossa suunnassa. Niin sanottu hallituskatu löytyy sieltä, jossa oli muun muassa aikanaan entinen työpaikkana Radio Dayn aluetoimitus sijaitsi siellä. Niin kun lähdetään tuonne ihan sitten ydinkeskustassa nytkin ollaan, mutta vielä tuohon ytimiin, niin kovat on muutokset kyllä, mitä on tulossa. Eli tämmöisiä, voisiko nyt sanoa, että kaavoitukseen ja rakentamiseen liittyviä ajatuksia nyt sitten tässä tällä kertaa. Mutta itse asiassa ajattelin pysähtyä tässä kertomaan sydänuutisia. Hieman aiemmin tekemäni videoblogit voit nähdä sieltä, kuinka mulla on rytmihäiriöongelmia ollut monitoista vuotta, ja sieltä löytyy muun muassa videoita sydänosastolta, kun olen siellä, ja sitten mulla tehtiin ablaatio tuossa, onko siitä neljä kuukautta, kun siitä nyt on aikaa, niin siltä reissulta on videoblokkihommia. Ja lupasin silloin viimeksi, että kerrotaan sitten lisää, kun on kerrottavaa, koska sydänlääkärit sanovat, että meillä siis heillä on se varaus 3 kuukautta leikkauksen jälkeen, että ennen kuin he uskaltaa laajemmin ottaa mitään suurempaa kantaa. No, nyt on kulunut aikaa jo yli 3 kuukautta reippaastikin. Ja täytyy sanoa, että ne sydänrytmihäiriöt, kiitos Jumalalle, jäivät todella sinne leikkauspöydälle. Eli se ablaatiotoimenpide onnistui erinomaisen hyvin. Ja nyt on tänä kesänä, se miksi ajattelinkin tämän videon tehdä, niin on se, että kun mä oon tässä nyt pyöräillyt kovasti ja yritän erittäin rapautunutta kuntoa, niin jollain tavalla vähän hiljaksin kehitellä, niin mulla on muun muassa suurena estenä ollut siis ylipäätään se kunnon nostamiseen liittyen. Se, kun mulla on niitä rytmihäiriöhommia ollut, niin nyt esimerkiksi tänään menin tuonne masennuksen takia tuonne magneettihoitoon Oulun Peltolan psykiatriselle sairaalalle, poljin kotoa sinne, mitä siitä matkaa tulisi, ehkä tuommoinen kolme kilometriä vähän reipas ehkä. Niin pistin merkille vaan semmoisen homman, että eipä tarvitse polkea enää niin kuin aikaisemmin verenmakuun suussa. Et silloin kun mulla tätä rytmihäiriöongelmia oli, niin aivan pienestä uuvahti ja sitten oli semmoinen, niin kuin, että hampaat rivissä sai suurin piirtein polkea. Ei ole sitä hommaa enää. Ja siitä tuli sitten vaan takautumien mieleen, että mulla on lapsuudesta ja nuoruudesta, kun meillä oli urheilutunteja koulussa. Peruskoulussa, niin kyllä välillä jos hiihdettiin tai juostiin tai milloin mitäkin potkupalloa pelattiin, niin aina oli verenmaku suussa. Se
tarkoitan sillä, että ei fyysisesti verenmaku, vaan että ihan äärirajoilla niin kuin kulki. Jaksamisen äärirajoilla, uuvahtamisen äärirajoilla. Niin ilmeisesti, tämä nyt on tämmöistä maallikkospekulaatiota, mutta ilmeisesti on niin, kun mullahan oli siis diagnoosi on tämä piilevä oikorata. Ja jos mä nyt oikein sydänlääkärin puheesta ymmärsin, niin se on ilmeisesti sikiövaiheessa tullut ylimääräinen sähköjohdinrata sydämessä, joka eli ihan omaa elämänsä, se löi sähköiskuja siellä sun täällä ja sai sen rytmihäiriö aikaiseksi. Eli se sähköjohdinrata poltettiin poikki. Se ei niin kuin pääse toimimaan. Ja sen myötä rytmihäiriöt loppui kuin seinään. Ja mutta se lekuri kysyi joskus osastolla, että muistanko mä lapsuudesta tai nuoruudesta, että onko ollut rytmihäiriötä silloin. No en ainakaan tunnista. Ei niitä osannut sillä lapsenensa ajatellakaan, että sydämen kanssa on jotakin ongelmia. Mutta nyt jälkeenpäin, kun aikuisena miettii, niin kyllähän ne kaikki viitteet siihen oli, että vaikka oli hyvä kuntoinen nuori mies ja lapsikin, niin sitten kun piti jotain urheilusuorituksia tehdä, niin siinä oli todella se sitaateessa verenmakuisuussa. Että luultavasti varmaan saattaa olla, että johtuu ehkä siitä. Ja nyt on siis todella huomannut, kun on pyöräily esimerkiksi, niin ei ole semmoista, että ihan pienestä läkähtyy ja on niin kuin voimat pois. Olen nauttinut tänä kesänä todella muun muassa tuolla aurinkorannalla käymisessä, Nallikarissa ja Tuiran uimarannalla. Ei tule enää. Mulla esimerkiksi viime kesänä jo voin useamman kerran lähteä pois, kun sydämen muljahteluja tuli ja rytmihäiriötä tuli. Siis kuukaudesta johtuen. Ei tee heikkoakaan. En voi muuta kuin olla kiitollinen kaikki valtiolla Jumalalle siitä, että hän on antanut viisautta ihmiselle lääketieteen kautta keksiä apua, lääkkeitä, kirurgisia toimenpiteitä ja niin edelleen, että ihan uskomatonta. Eli olkoon tämä nyt sitten tämmöinen väliaikatieto, mitä ablaation jälkeen kuuluu. Ja ehkä vielä varmaan sitten näihin asioihin saatan palata vielä vähän myöhemmin, että miten tämä toipumisprosessi sieltä niin kuin menee sen ablaatiohommelin jälkeen. Että itse omalla kohdallani ainakin se täytyy sanoa, että onnistui oikein erinomaisesti. Näihin kuvia tunnelmiin täältä Oulun kesästä. Täällä on lämmin päivä. Ehkä joku 22 astetta, just semmoinen sopiva lämpö. Ei montaakaan pilvehattaraa ei taivaalla näy. Ja kyllä se auringonpaiste vaan näyttää ihmisten mielinkin myös vaikuttavaa, että ihan selkeästi ihmisillä on kesäfiilinki päällä aivan eri tavalla kuin talven pimeydessä ja pakkasissa. Eipä muuta. Hei hei!